The effects of forests on Finland and its culture are huge. Some claim that without forest, Finland would not even be independent. It would certainly not be rich. Its citizens would not be among the best educated in the world. Actually, no one would have come here if it hadn't been for the forests. The forest has made Finland. Tämä metsä on isäni istuttama 1940-luvulla. Minä hakkautin sen viime talvena ja istutan nyt puita omalle pojalleni. Olen 13. sukupolvi tällä samalla tilalla ja olen tämän perinnyt isältäni vuonna 1995 ja aion säilyttää tämän metsän vielä paremmassa kunnossa omalle pojalleni. Silloin kun musta tuli metsänomistaja, niin mulle tuli hirveän paljon tärkeämmäksi tietoisuus niistä metsäisistä juurista. Eli mä olen sen oman metsäni 18 omistajasukupolvi niin kuin peräkkäisessä järjestyksessä. Ja siihen liittyy aika isoja velvoitteita niin kuin pohtia, että miten tätä metsää oikeasti siirtää sitten tuleville sukupolville. Ja joutuu tekemään todella tietoisia ratkaisuja siitä, että millä tavalla sitä metsää käyttää tai sitten ei käytä. Aikaisemmin oli katsonut vähän niin kuin etäämmältä sitä touhua, mutta nyt se tuli ihan omakohtaiseksi. Metsän omistamissa parasta on se, että saa itse päättää monia asioita, kun tekee siellä itse töitä, mitä enemmän itse käsillä tekee ja fyysisesti siellä, niin näkee oman tekemisessä tulokset. Että sitä on ilo seurata vuosien saatossa ja katsoa, miten metsä kasvaa, miten luonto ympärillä muuttuu. Se kestävä kehitys tietyllä tavalla on niin meissä sisällä, että se ajatus, perinteinen ajatusmalli, että ne metsät pitää jättää seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa kuin ne itse sai. Suomessa metsätalous ja sen kannattavuus niin perustuu kahteen keskeiseen asiaan. Toinen on, että meillä on kannattava, hyvä metsäteollisuus, joka kykenee ostamaan puuta hyvin monipuolisesti. Eli me kykenemme hyödyntämään puun hyvinkin tarkkaan. Sitten toinen keskeinen asia, että me olemme oppineet metsänhoidossa, harjoittaneet sitä pitkään ja siitä on saatu tehokasta ja taloudellista ja nykyisin myös hyvin ympäristöystävällistä. Huomioon luontoarvot kaikissa hakkuissa, mitä metsissä tehdään. Tässä esimerkkinä on esimerkiksi tällainen maapuu, mikä on jätetty tällaiseen vanhaan metsään. Eli se lisää metsien monimuotoisuutta eliöstöllään huomattavasti. Eli arvostan tällaisia ympäristöjä kovasti. Omassa metsässäni jätetään kohteita sen takia, että tällaiset hyvin pienialaiset kohteet on hyvin monimuotoisia eliöstöltään. Siellä on paljon sellaisia kasvi-, sammal-, hyönteislajeja, mitä ei kasva missään muualla, tai esiinny missään muualla kuin juuri näillä pienillä alueilla, esimerkiksi lähteiden ympäristössä. Suomihan on tämmöinen hyvin teknokraattinen maa ja hyvin moderni maa ja kehittynyt demokratia. Mutta sehän nyt on totuus, että jos lentokoneista katsoo suomalaista maisemaa, niin se on täynnä metsää. Me eletään siinä metsässä. Finland has proportionally the most forest cover among European countries and indeed in the whole northern hemisphere. Its forests belong to the northern boreal forest zone. Finnish forest is monotonous. And there is a lot of it. I think the first time I saw Finnish forest is when I just arrived to Finland. I took the train from Helsinki to Joensuu. And I was amazed by the extent of the forest. I was sitting 5 hours, 6 hours in the train at that time. And I only saw forest and lakes. I think this was pretty amazing. It has been said that forest is like a church to Finns. And this is true. But you could also say that the forest is our bank.
The idea of the forest as a national treasure was coined during the latter part of the 19th century, whilst the first phase of rapid industrial development was taking place. The forest industry made it possible for men even of humble backgrounds to rise into prosperity. And this had its impact not only on their own economy, but on that of the whole country. I would describe Finnish forests as well-managed and well-appreciated. The foundations of Finnish state forest management were laid in the 1850s, when the authorities awoke to the rapid depletion of forest resources. Laws were then issued to regulate and oversee forest use. Their guiding principle was simple but strong. Let not the forest be destroyed. It was on this principle that Finns forged their national forest strategy once the country had gained its independence following the Russian Revolution of 1917. Kaikki näitä ratkaisuja ei tehty sillä tavalla minkään tällaisen suunnitelmallisen niin kuin strategian pohjalta, mutta joku tällainen ajatus oli siitä, että Suomi ei kuitenkaan saa jäädä pelkästään sen niin kuin puun myyjäksi, tai edes jalostajaksi, vaan sen pitää ottaa se koko ketju niin kuin haltuunsa. Eli kehittää kotimaista teknologiaa niin kuin kaikkiin vaiheisiin. Ja näin on myös tapahtunut. Ja tämä on se, tämä on ehkä se erityinen seikka, missä Suomi poikkeaa useimmista muista jopa metsätalousmaista. Since then, forest money has helped build more cities, railroads and roads. It has opened access to higher education for whole generations. It has backed art and design, and thus furthered their international success. In less than a century, it lifted a developing country on the European periphery to prosperity and steadfast democracy. Private ownership of land and forest has deep historical roots in Finland. From generation to generation, family to family, it has created a sense of continuity and devotion, which are the cornerstones of Finnish forestry today. While the number of private forest owners is proportionally high in Finland, there's been a strong will to preserve age-old customs. The idea that the bounty of forest should be free for everyone to gather. One of the peculiar features of the Finnish relationship to forest is that forests are private property and everybody's property. All that at the same time. I learned about the concept of every man's right, where you can, how I understand it, walk freely on others' property and pick berries and mushrooms, but leave things nice. And that's different than the United States. I think the fact that you have the every man's right here in Finland is very special. So you can just enter the forest as you please and most of the time do things, the things that you want to do. I feel that the berries and mushrooms that you pick, they taste better. They somehow taste better. Every man's rights are the legacy of the harsh conditions of the north. It would have been unconscionable for a landowner to deny the landless poor the option of foraging in order to survive. In any case, policing would have been difficult in a sparsely populated land. What was once done out of necessity to stay alive is today done in the name of fun and recreation. Today, people actively seek their way into the forest for the purpose of well-being. Et metsästä on taas tullut poppis ja niin kuin trendikäs juttu jopa. Se on ennemmin lisääntynyt kiinnostus luontoon ja nimenomaan semmoisena niin kuin monipuolisena kohteena, että se on jotakin muutakin kuin marjoja ja sieniä. Siihen on tullut lisäksi vaikka luonnon yrtit ruoan jatkeena. Nordic is the new Mediterranean when it comes to food trends. Nordic food on kovin juttu ja ympäri maailmaa tulee ihmisiä tänne Suomeen ja muihin maihin niin oppimaan tätä meidän ruokakulttuuria, tätä raaka-ainetarjontaa. Ja käytännössä tässä on niin kuin uudesta ilmiöstä kyse, mutta tämä kuitenkin pohjautuu siihen niin kuin historialliseen
ruoanlaittoa, mikä meillä on aina tunnettu. Miksi Suomessakin on ymmärtääkseni alun perin tullut asutusta ja miksi täällä on lähdetty niin kuin lisääntymään? Täällä on niin hyvät keru- ja pyyntimahdollisuudet. Finnish forests were born over thousands of years as a result of slow change. While the trees are many, the species are few. The pine, the spruce and the birch comprise most of the Finnish forest. These Finnish forests were full of lichens and mosses and shrubs, berry shrubs in the understory, and there were some fallen logs and stuff like that, so there was much more greenery. That was my first impression of Finnish forest. The lands that later became Finland were as if made for forestry. Not only was there an abundance of woods, there was also water for transportation. Now all that was needed was the product. In the 17th century, when the clamour for tar rose to fever pitch, Finland was ready. The rest is history. Forests have provided the staple of Finnish exports since the 17th century. Even today, a quarter of a million Finns, out of 5 million, earn their bread from the forest, directly or indirectly. Out of the top 10 forestry corporations in the world, 2 are Finnish. The close relationship to the forest manifests itself in the names of both people and places, not to speak of the numerous forest-related proverbs and difficult-to-translate idioms, such as metsäläinen. Metsäläinen is a term with many nuances and is not that easy to explain, even in Finnish. In the old days, metsäläinen simply meant a primitive person who lived in the wilderness, a wild man of the woods. In today's Finland, one is more likely to run into primitive behavior in the city streets at night than in the forest. I haven't before heard the concept metsäläinen, but I would guess or I would understand that metsäläinen means that it's of the forest or very much. It's almost like forestry, foresty, being connected to the forest. It is about attitude of Finns with regard to forest. It is about nature of relationships of Finns and forest. It is about something which is very deep in the souls of Finns. No, mitä metsäläisyys sinulle tarkoittaa? Se on mulle jokapäiväinen asia. Mä asun metsän keskellä. Mä asun järven rannalla. Mulle se on jokapäiväistä elämää sen luonnon kanssa. Mulle se metsäläisyys merkitsee myös sitä, että mä en pelkää metsää. Mun isä sanoi joskus mulle, kun mä olin pieni tyttö, että Saimi, älä koskaan pelkää pimeitä metsää, että se on turvapaikka. Ja mulle se onkin turvapaikka. Helsingin Mannerheimin tie ei ole. The effects of forest and forest industry on Finnish culture are indeed myriad. You have no idea where a small and bumpy logging road can lead when you are in Finland. While the logging roads were built to meet the needs of the forest industry, their usefulness for other activities was soon discovered. After all, what else would you do in a country with one of the lowest population densities in Europe and a world record length of logging roads with no police or red lights to check your speed? Out of 42 world championships in rally racing, Finns have won a total of 14. That's 1 in 3. Finns like to talk about the forest as if they had it in their blood. As today's popular slogan goes, every Finn has a relationship with the forest. However, living in cities is as common in Finland as it is in Europe in general.
My nearest forest is this well-groomed park near the center of Helsinki, just a couple of hundred meters from my doorstep. So I guess I have some kind of a forest relationship. 70% of Finland's population lives in cities and urban areas, where specially created parks are the closest one gets to a forest. In Finland, however, a park is not just any park, nor are the boundaries between the city and the forest very clear. Parhaillaan istutaan mun metsähehtaarilla, että mä oon helsinkiläinen ja veronmaksajana tää mun keskuspuisto on myös mun metsää. Helsinki is traversed by a forest 10 kilometers long and 2 kilometers wide called Central Park. Although it really is more like a forest. Its southernmost part begins just 200 meters from the city center. Kun ulkomaalaiset tulee Suomeen, niin se, että kun ne näkee, miten lähellä tämä villi luonto on meidän arkielämää, ihan niin kuin Helsingissäkin, niin ei tarvitse mennä keskustasta muutaman kilometrin, siinä on jo villiä metsää. Eli käytännössä meidän keskuspuistokin Helsingissä niin on metsää. Tapiola. In the vicinity of Helsinki. Brought worldwide fame for Finnish urban planning. It was built in three stages during the 1950s and 60s. The plans were drawn neither on the terms of the forest nor on those of the concrete. Rather, the idea was to try and create a harmonious coexistence between the buildings and the forest, between nature and concrete. The relationship of the Finns to the bear is special and unique. In the old days, the bear was worshipped as the progenitor of humans. The bear was thought to be related to humans because it could rise on two legs, and the skinned corpse of the bear was reminiscent of a human body. When Finns hunted for the bear, it was forbidden to even say its name aloud. One of the euphemisms for the bear was the forest. When the bear moved about in the forest, it was said that the forest moves. Mun on äärimmäisen helppo tajuta, miksi karhu on niin erityinen. Et siinä on, toisaalta siinä on valtavasti niin kuin ihmisen kaltaisuutta, mutta sen lisäksi se on, siinä on vaan jotain. Siinä on jotain ihan käsittämättä. Se tulee yhtäkkiä, se on vaan siinä, mitään ei ole kuulunut. Sieltä 200-kiloinen eläin on tullut metsän läpi ja mä en kuule mitään yhtäkkiä se hämärissä, vaan seisoo siinä. Ja karhu on vielä noin niin kuin valokuvaajan kannalta sikäli erityinen, että silloin melkein kaikilla karhuilla on karvan, ihan ne päät on niin kuin valkoiset, tai vaaleet, ei ne valkoistu, mutta vaaleet, jolloin varsinkin sellaisessa kesäyön valossa, niin silloin semmoinen maaginen hohde ympärillä, jos näin sanotaan, että se on aivan, se on niin kuin jo visuaalisestikin huikea näky. There are around 2,000 bears walking about in Finnish woods, and some 10,000 sightings of them are made yearly. However, today people seem to be more afraid of ticks than bears. Tourists in Finland often marvel about the relaxed and fearless manner in which Finns go about in their woods. Finns like to joke about this and say that we are fearless only as long as we can see our car waiting by the roadside. If we do get lost, and when the sun goes down, it's a different story. Sanoisin, että suurin osa suomalaisista lähtee loppukesästä poimimaan mustikoita ihan tuosta vaan, mutta suurin osa heistä tulee myöskin sitten yöksi kotiin tai mökille. Vielä edelleenkin, jos yösuunnistamaan lähtee, niin sen huomaa, että siitä tulee se primitiivinen pelko siitä, kun sä tajut, että sä et ole siellä se herra, etkä rouva, vaan siellä on niin kuin muut mahdit, jotka on vahvempia kuin sä, koska sä oot yksin siellä pimeässä. Toki sulla on otsalamppu, mutta jos se sammuu, niin sä oot tosi yksin. Forest is a source of passion in both good and bad. When personal and national, private and public interests collide, disputes are bound to follow. Finns have always argued among themselves about how their greatest natural resource should be used and managed. In the future, these disputes will involve global interests, and one of them is climate change. Today's hot topic is bioproducts,
It is said that everything that is made of non-renewable materials can, in the future, be made of wood. Clothes, bikes, bottles and straws. I bet soon cars as well. For some 400 years, forest has been Finland's major export. In time, tar was replaced by lumber and paper. And now the 21st century has brought with it new winds of change. The discussion about climate change turns easily into a discussion about new forestry products. That is to say, how we can fight climate change with new products which enhance Finland's competitiveness, and at the same time, the well-being of the planet. Many people think this is sensible thinking, but will it prevent us from thinking far enough? Nanocellulose, lining, and galactoglucomannan. Incomprehensible words for most of us, but they are the raw material for the forestry products of the future. Expectations are heady. The next generation wood-based bioproducts include everything, from men's shirts and cosmetics to multi-story houses. In fact, everything, including the kitchen sink. Wood is already used from foodstuffs to medicines and textiles, not to speak of the wrappers and boxes in which all of these comes packaged. Fossiilitalouden muuntuminen biotaloudeksi on alkanut. On erittäin paljon uutta kehitystyötä, on tullut uusia tuotteita, jossa materiaaleja, mitä aikaisemmin on tehty fossiilista materiaaleista, on pystytty korvaamaan uusiutuvilla materiaaleilla. Ja tämä kehitys tulee jatkumaan lähivuosina ja lähivuosikymmeninä. Puusta tehtävät tuotteet nousee koko ajan arvossa ja siihen brändiin taas kuuluu oleellisesti se, että me ymmärrämme metsää ja me hoidamme metsiämme äärimmäisen hyvin ja vastuullisesti ja niin poispäin. Koko tämä paketti liittyy taas yhtäkkiä metsäläisyyteen. Mun näkemys on se, että puussa on paljon sellaisiakin ihan fiilispohjaisia asioita, jotka ihmisille tuo positiivisia kokemuksia, mutta me ei sitä laajamittaisesti vielä tunneta. It's not necessary for the forest to pass through factories in order to be exported. The Finnish forest, with its relatively few tree species, can be a modern-day export product in a very surprising way. The Moomins are Finnish fantasy characters loved by children and grown-ups alike. Their creator, Tove Jansson, set many of her Moomin stories in the forest. The latest Moomin animation series brings the beloved Jansson characters to screens in a way never seen before. It is also the first Moomin series ever made in which the forest looks exactly like the Finnish forest. The animators were especially instructed to create the Moomin forest using only the three main tree species in Finland, the pine, the spruce and the birch. Today's forest is a wellness product with a myriad of meanings. It can mean blueberry picking, cottage life, high-tech industry, luxury holidays, or a top-class education system, in which forest money plays an important part. High technology doesn't mean that the idea of a noble savage has lost its appeal. It's just been adapted to fit the requirements of modern life. At its best, the forest always turns out to be a very simple thing. Ehkä mulle niinku kaupunkilaisuudessa se metsäläisyys niin näkyy myös semmoisena, että kun tulee talvia pimeä, niin me vetäydytään. Et se on ehkä sitä niinku metsäläisyyttä, mikä vielä meissä elää. The greatest Finnish innovation in the forestry business is both material and immaterial. Namely, the trick of turning a poor developing country into a modern industrial welfare state. This innovation has proved to be the most difficult to export, and no wonder. Then we would have to export everything, including history. There's an old saying about it with a Finnish twist. You can take the Finn out of the forest, but you can't take the forest out of the Finn. That's what it's all about.